Jaha. Kokeillaanpa pesärakennusta. Tässä on vaahteranlehtiä. Ne on semmoisia ohuita ja tämmöisiä littanoita, että mä epäilen, että ne talven hangen alla menevät lättyyn ja littuun tuolla. Mutta tuossa mulla on iso tammi. Ja tammen lehti on semmoinen, se on tämmöinen kova ja kikkurainen. Et mä luulen, että tämä ei litisty talven allakaan tiiviiksi. No mitä sille voisi tehdä? Mä oon nyt syöttänyt toivottavasti siiliä. Siili on tossa mä oon pari kertaa sen nähnyt tässä kuukauden aikana tuossa pihalla ja mä oon koiran ruokaa liottanut veteen ja antanut sitä tuohon. Ja aamulla on ollut kuppi tyhjä, että ei ole tullut laitettua riistakameraa, että onko se siitä kiinni, että mut sanovat, että siilillä ei ole pihoilla ei ole pesäpaikkoja. Ne käskee vanerista tehdä kopia tolleen, mutta eihän niille luonnossakaan kukaan mitä saatana vesikattoja rakenna. Minäpäs kokeilen tuommoista. Eli tähän on nyt kerätty näitä tammenlehtiä ton lehmuksen alle. Aiku, siinä on kaunis väri tuossa lehmuksessa. Ja toivotaan, että toivotaan ja katsotaan, että kelpaako se tää rakennelma, että sinnepähän voi tehdä semmoisen pesän kuin haluaa. Toi olisi tietysti ollut toi kuusen alus. Se on suoja se paikka, mutta siellä mulla on kanat tykkää olla tuolla. On petolinnulta suojassani. Ja tää lehmus on kanojen kesäpaikka. Tänne on monta vuotta kerätty lakastu lehdet tosta tän lehmuksen suojaan. Kuten näette, niin nämä on ihan maahan asti nämä oksat, että sinne tulee semmoinen teltta tonne sisälle ja kanat on hanakasti työntää. Siellä on varmaan matoja siellä lehtikerroksessa. Niin siinäpähän niitä on ensi kesänä levitettävä, kun levittävät ton sinne. Siinä jo oli reikä, toivottavasti se ei siili ollut, mikä oli tehnyt siihen. Mä luulen, että se oli kanat tehnyt eilen jo siihen kokeilu, että miltä se näyttää. Mutta palataan asiaan, jos siili selviää hengissä sinne. Täytyy vaan talvella luoda vähän lunta siihen päälle, että siellä on piikkiselällä mukava kellotella talvi. Halipat suijaa.